tahkon päällä. Ainakin melkein päällä. Vielähän tota taitaa nousta. Maisemalatu. Kyllä ollut ylämäkkö ihan riittävästi. Huo. Kohan se nyt lähtisi alaspäin menemään, eikö pelkästään ylöspäin. Kyllä on niin hirveä utu, että huono keli kuvaa mitään. Eilen olisi pitänyt siellä olla. Mennäänpäs ladulle. Saatana, että mennöö kovasti. Hui! No nyt on ylämäkkä. Wow! Ihan hapoille mennöö jalat alamäessä. Taukotup. Hui saatana. Terese Juhak menee tuolla eilen siviiliasus. Joku saatana on kävellyt siellä. Ei oo nuo jalanreijät hyviä. Oho! Taimikko. Vittu kun ei niä tuota muotoja, että onko uria tai reikiä. On niin utunen keli ja vettä tullut silinnästä. Hittolainen.
hyvää hiihteä, kun ei oo latukonneja ja niitä muita. Nyt näyttää tutulta. Tuolta se nipaa se tie. Nyt nipaa se laskettelurinteelle menevä tie. Entiselle rinteelle. Taas näyttää tutulta tänne puolelle. Joo. Oispa alamäki ainainen. Varo autoja. Autot varokee mua. Siinä on porokahvila ja Tesla-autta. Jippii!